Joo, marras on nyt tällä hetkellä näin, kun tulee kello, se on 5 vähän yli paikallista aikaa. Mutta aamulla mä luulen, että sinitaivas on ihan valtoimenaa. Joo. No niin, tuolta löytyy siis huussi käteni osoittamasta suunnasta. En ole vielä käynyt testaa kattoa minkälainen on, mutta mä luulen, että norjalaisilla on aika siistit ne. Tuossa on nuo kyltit ja tässä on mun ruokapaikka ja lähden haen tuolta takaa purosta vettä. Keitän nyt sitten jonkun soijariisipata, olisiko se hyvä. Tähän laitan tulet. Tuossahan polttopuuta, niin kuin näette. Tärportti, vaikka kuinka paljon, on hyvin tehty. Ja mulla on täällä aamutossut. Aamutossuja voi toki pitää illallakin, koska ne on myös iltatossut. Nonni. Skuda. Marras on aika lailla selkeänä tuolla kirkkaana, ihan niin kuin minä epäilinkin, eli ei ole pilvilauttaa vielä tullut. Tänään on tiistai, oliko 26.8. ja kello on jotain 4.20 Suomen aikaa. Ensin heräsin tuossa joskus kahemmaissa. Katoin kelloa ja totesin, että jaha, no vielä pari tuntia yritetään saada unta. Ja kyllä mä sitten varmaan sainkin unen päästä vielä kiinni. Että sitten nousin tuossa noin kello 4. Tekispä mieli sanoa, että tuolla on Kilpisjärvi kun näkyy, mutta nyt en ole ihan varma, mutta on iso järvi ja sitten on vähän niin kuin saanan näköinen tuolla tuo tunturi. Oletteko samaa mieltä? Mitä? Studiojoukkue, mitä olette mieltä? Eikö vain ole vähän niin kuin saanan näköinen tuolla tuo? Periaatteessa se on mahdollista, onhan täällä näkyvyyttä, siis eihän tuo kaukana ole Suomen raja tästä. Thank you.
jääkaapilla kuitenkin.